kierrossa. Seuraavana vuorossa 570 Pumi Kärppy ja Tiina Mälkki. Valmistautuu 571 Elvis ja Anette Laine, 572 Iisa ja Jani Raatio ja Luonan päättävä 685 Pihu ja Taina Niini. Ja miniradalla vuoroon taitaa tulla numero 472 kääpeysnoutsari Taini ja Mirkka Vileen. Ja heidän jälkeensä numero 473 Suku ja Sari Mikkille sekä 74 Greta ja Rimmor Jansson.